kokonaisvaltainen kaupungin kehittäminen, ei vaan se kulttuuri. Mutta mä oon kiinnostanut se, että miten kulttuurin avulla, vapaa-ajan palveluita kehittämällä, voidaan lisätä hyvinvointia. Ja myöskin mua kiinnostaa tämmöiset vetovoimatekijät, että miten tehdä Tampereesta vielä parempi kaupunki nimenomaan niillä elementeillä. Että oikeastaan sen takia se kiinnostus vei just siihen lautakuntaan. Ja nyt tosiaan 2 vuotta. Sitten on hirveän vaikea vielä arvioida, kun me ollaan vasta reilu vuosi nyt oltu tässä tilaajatuottajamallissa ja oikeastaan tietenkin lautakunnallekin tämä on aikamoista harjoittelua. Toki me pyritään siihen, että ne palvelut olisi paljon laadukkaampia kuin aikaisemmin. Me pyritään myöskin siihen, että me pystyttäisiin paremmin ennakoimaan ihmisten tarpeet ja tavallaan tilaamaan oikeita asioita ja sitä kautta myöskin sitten olemaan paljon kehittämisorientoituneempia. No, hankkeista ylipäätään on vaikea lähteä ehkä itse kehittämään, että mikä olisi se hanke, minkä minä juuri kulttuuripuolelle Tampereelle haluaisin, mutta ylipäätään mä tykkään Tampereen linjassa siitä olla sellainen tulevaisuuteen katsova. Sulla on mitään esimerkiksi tämmöisestä hankkeesta? No tietenkin mä teen itse pormestarin siisteyskampanjaa, mikä mielestäni I Love Tampere-kampanja on hieno tapa edistää Tampereen siisteyttä. Myöskin mun mielestä tämä Luova Tampere-hanke on mielenkiintoinen. Et siellä lähdetään aika monialaisesti ja just tulevaisuuteen katsoen kehittämään aivan jotain uutta ja nimenomaan tuomaan mahdollisuuksia uudelle. Eihän kaupunki sinänsä tarvitse tehdä, vaan nimenomaan luoda mahdollisuuksia. Ja semmoiset hankkeet olisi sydäntä lähellä kyllä. Millä tavalla tämä mahdollisuuksien luominen konkreettisesti tapahtuu? Että onko se, lähdetään rahoittamaan jotain tiettyjä hankkeita vai mitä siihen sisältyy? No ei pelkästään. Ehkä tietenkin voi olla jonkunlaisen niin kuin starttirahan antaminen tai jonkunnäköisen pesämuunan alkulaitto, mutta ehkä se tarkoittaa enemmän semmoisia toiminnallisia puitteita. On se sitten tilaa tai erilaisten verkostojen yhteenviemistä, missä kaupunki voi tavallaan olla semmoisena alkuunpanijana. Millä tavalla sä näet tamperelaisen kulttuurielämän noin karkeasti? Mä näen sen vireenä. Hyvinkin vireenä, sellaisena toimintana tai kulttuuri ylipäätään Tampereella, mistä voi olla hyvin ylpeä tamperelaisena. Ja myöskin todella monipuolisena. Mun mielestä täällä on kulttuuria ihan vauvasta vaariin. Ja Tampereen kaupunki panostaa mun mielestä hienosti kulttuuria. Ajatellaan, että meillä onkohan se 200 euroa per asukas, mitä kaupungin varoista käytetään kulttuuria. Se on enemmän kyllä kuin missään muualla Suomessa. Niin kaikissa avustuksissa ollaan menossa tämmöiseen niin sanottuun vastikkeellisuuteen. Eli että niin ei enää myönnettäisikään välttämättä semmoisia pieniä vuosittaisia avustuksia, vaan lähdettäisikin miettimään semmoisia yksittäisiä juttuja, mitkä täydentäisivät sitä kokonaispalvelutarjontaa. Eli toki mä haluaisin, että me tuetaan monimuotoisesti, mahdollisimman laaja-alaisesti, hyvinkin erilaisia kulttuurin osatekijöitä. Niin, pitää muistaa, että kaupunki toimii verovaroin, eli meidän jokaisten tamperelaisen varoin. Ja silloin meidän pitää muistaa se, että mikä on tarkoituksenmukaista. Että onko tarkoituksenmukaista esimerkiksi se, että me verovaroin kustannetaan jotenkin ihmisten harrastaminen. No, tämä on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen aihe ja mun mielestä tämä Luovien alueen keskus on kyllä erittäin mielenkiintoinen ja positiivinen hanke. Mun mielestä on upeeta taas kerran sinne tulevaisuuteen katsominen. Miettiminen, että millä tavalla me voidaan saada ehkä taloudellisesti uutta vaurautta. Mutta myöskin mä uskon, että kulttuurialalla tällä luovalla ajattelulla nimenomaan on ehkä tulevaisuudessa markkinoita. Ja se on niin kuin, miten mä nyt sen sanoisin, siinä on kasvunvaraa.
Ja se, että me tehtäisiin tämmöinen keskus, jonne me saadaan hyvinkin erilaisia toimijoita yhteen, niin sieltä voi todellakin syntyä jotain aivan uutta. Ja se, mikä nyt varmasti just innovatiivisuus ja luovuus sanakin viittaa, jonkun uuden kehittämistä, jonkun uuden luomista joku organisaatiolle tai johonkin muuhun. Mistä sä luulet, että näitä toimijoita sinne saadaan tai mistä luulet, että ne tulee? Mä toivon, että toivottavasti TV-maailma, en tiedä. Sitten erilaisia pieniä yrityksiä, sinnehän on kaavailtu bändikämppää, on se sitten gallerioita, mainostoimistoja, vaikka mitä erilaista. Että kyllä mä uskon, että niitä toimijoita piisaa. Toki ne on pieniä, mutta siitähän ne suuret purot lähtee. Ehkä idea siitä, että meillä on monia toimijoita ja toimitaan yhteistyössä jopa yksityisten kanssa, on sitä tamperelaista uudenlaista ajattelua. Ei niin, että jos halutaan nykytaidetta, niin rakennetaan uusi rakennus ja pistetään nykytaide sinne. Vaan pyritäänkin tuomaan se kulttuuri sinne, missä ne ihmiset on. Ja se nykytaide sinne, missä ihmisiä liikkuu. On se sitten puisto tai katu tai tosiaan sairaala tai terveyskeskus. Tai ja myöskin sit siihen, että esimerkiksi rakennuttamismäärärahoista ja muuta käytetään osa taiteeseen. Esimerkiksi Ratinassa ja Vuorekseen tulevassa ympäristötaiteeseen ja muuta. Niin mun mielestä ne on semmoista niinku nykypäivää ja tulevaisuudenkin ajattelua, että ei pian pistetään jotain museorakennusta pystyyn ja sinne seinälle taidetta, vaan että se onkin meillä tuossa jokapäiväisessä katukuvassa ja niissä rakennuksissa, missä me jo muutenkin käydään. No mun mielestä, no tämä on mun mielipiteeni, niin siihen, että miten se tavallaan tukee sitä kokonaiskenttää. Mutta en mä nyt usko, että on jotain yksiselitteistä juttua, että sinun pitää piirtää tällainen tai muotoilla tämmöinen teos, tai se pitää sijoittaa. Kyllä mä uskon, että kun tämä on kerta luova kaupunki, niin on tilaa kaikenlaiselle. Et en usko, että sieltä tulee taiteen kohdalta, että teet tämmöinen ja tämmöinen teos. Kaupunkitaiteesta, nimenomaan paikkasidonnaisesta taiteesta, tehty aika paljon tutkimuksia liittyen nimenomaan siihen tavallaan taiteen sisällön ja katsomiskokemuksen ikään kuin yhdistymiseen erilaisessa ilmapiirissä kuin mitä galleria- ja museotilassa. Miten paljon näihin asioihin on perehdytty ja tavallaan mitä paljon näistä on otettu selvää niin kuin ihan teoreettiselta kannalta näitä linjauksia suunnitellessa? Lautakunnassa asiasta ei ole siltä näkökulmalta keskusteltu ollenkaan, ainakaan me luottamushenkilöt, että sitten tietenkin pitäisi kysyä tuolta virkamieheltä, joka tekee sitä perusselvitystyötä, että mikä on järkevää. Että tämä on mun mielestä tämä linjaus, mikä tässä tuli linjauksena, oli apulaispormestarin linjaus, eikä sellaista linjausta ole niin kuin mun ymmärtääkseni mitenkään lautakunta tehnyt tai käynyt läpi mitään erilaisia teorioita tai ehkä sen kummempaa tieteellistä keskustelua, että mikä siihen liittyy. Et lähinnä se on ajateltu vaan sitä, pystyisin näin kuvittelemaan, että sitä kulttuuria ja taidetta olisi mahdollisimman monen tamperelaisen nähtävillä.